eläkepomojen hulppeita palkkiojärjestelmiä ollut sorvaamassa myös joukko palkansaajapuolen napamiehiä, niin Ilmarisen kuin Varmankin hallituksissa, ja yksi heistä on Paperiliiton puheenjohtaja Jouko Ahonen. Varman hallituksen jäsenenä hän on istunut yhtiön hallituksessa, kun toimitusjohtajan palkka ja palkki ovat nousseet puolella viimeisen 5 vuoden aikana, eli 700 000 euron korville. Jouko Ahonen, eikö alle 700 000 euron löydy päteviä pomoja? Ensinnäkin hyvää iltaa, arvoisat katsojat ja kuuntelijat. Kyllä kilpailu on kovaa tällä hetkellä ammattilaisista, yritysmaailman johtajista ja myös tällaisten eläkevakuutusyhtiöiden johtajista. Se johtamistyö on erittäin vaativaa työtä ja kuitenkin on kysymys kansallisvarallisuudesta. Varmankin varallisuus on noin 30 miljardia euroa, niin me tarvitsemme erittäin hyvän ja pätevän johtajan. Me olemme sellaisen saaneet ja kyllä minä katson, että mittavasta työstä kuuluu maksaa myös mittava palkka. Vaikka 700 000 euroa. Vaikka 700 000 euroa, toki pitää aina muistaa, että progressiivinen verotus hoitaa siitä kyllä sitten myös yhteiskunnallekin velvoitteet. No pitääkö isoille eläkejohtajille maksaa jo peruspalkka siitä, että malttavat ilmestyä työpaikalle? Tämä on sellainen slisee, no onko se josta niin? Puhuta. Ei siis kyllä he tekevät jo peruspalkkaansakin nähden paljon työtä. Ja sen lisäksi sitten on erilaisia kannustinjärjestelmiä olemassa. Ei pelkästään näissä eläkevakuutusyhtiöissä, vaan ne on hyvin yleisiä yritysmaailmassa myös muuallakin. Ihan suoritusportaan, siis lattiatason työntekijöilläkin on suorituspalkkoja. Esimerkiksi sillä alalla, mitä minä edustan, eli paperia. Mutta joka tapauksessa palkkiot ovat kovat. Helsingin Sanomat on avannut tätä rakennetta palkkioista ja palkasta viime päivinä. Ja sieltä muun muassa Helsingin Sanomissa on kerrottu, että bonuksia on maksettu myös tappiollisina vuosina. Joo, sillä tavalla siinä on Helsingin Sanomien jutussa ainoastaan tarkasteltu. Eikö ole maksettu tappiollisina vuosina? Toimitusjohtajien palkkioiden kehitystä. Ja tappiotahan on lähinnä tullut, kun osakekurssit ovat laskeneet. Tosin eihän ne ole todellisia tappioita, jos ei osakkeita realisoida silloin, kun kurssit romahtaa. Kukaan meistä ei pystynyt ennakoimaan ja ennustamaan, että nämä kurssit romahtaa. Mutta siis pitääkö maksaa myös tappiollisina vuosina? Kyllä, siis toimitusjohtaja tekee huomattavan paljon muutakin kuin sitä sijoitustoimintaa. Ja me on määritelty varmaan hallitussa kriteerit, asiakastyytyväisyys ja myös sitten vakuutuskannan siirtyminen varmalle ynnä muita monia lukematon määrä sellaisia kriteereitä, joista se kertyy. Morjan palkkiota ei kerryttänyt tämä sijoitustoiminta, koska se todellakin romahti sillä tavalla. Mutta vaan se tuli muista tekijöistä, jotka hallitus oli määritellyt. Mutta sanotte kuitenkin, että tappiollisina vuosina voidaan maksaa bonuksia peruspalkan päälle. Siis kannustava palkkausjärjestelmä tarkoittaa sitä, että jos niissä tietyissä osa-elementeissä onnistuu, niin silloin on ilman muuta kannustetaan sillä palkallakin. Niin, eläkeyhtiön rahat, nehän ovat työntekijöiden rahoja. Ja te olette nimenomaan AY-puolen edustajaksi. Teidän tehtävä on valvoa niitä rahoja eikä pistää niitä. Tehtäväni on varmaan hallituksessa valvoa, että tuottavasti ja ennen kaikkea turvaavasti varma sijoittaa meidän eläkevaroja. Ja jotta siellä varmassakin mahdollisimman pätevät henkilöt olisi sitten operoimassa näiden tämän varallisuuden kanssa, niin sen takia sinne pyritään ne pätevät henkilöt saamaan sillä tavalla, että heille maksetaan kohtuullista palkkaa, jopa tavallisen kansalaisen näkökulmasta kovaa palkkaakin ja sitten vielä kannustinpalkkio sen päälle. Millainen on se uusi kannustinjärjestelmä? Siitä on julkisuudessa valitettavasti annettu aivan virheellinen käsitys. Siis finanssivalvonta itse jossain vaiheessa antoi sellaisen vinkin, ei mitään suoranaista vaatimusta, että olisi hyvä, jos nämä kannustinpalkitsemisjärjestelmät olisi vähän pitkäkestoisempia. No meneekö? Ei tarkasteltaisi pelkkää vuotta. Ja nyt
tämä uusi järjestelmä on 3 vuoden mittainen, tarkastellaan 3 vuoden periodia, mutta huom, oleellisinta on tässä, että kun niinkin arvostettu lehti, kun mikä nyt on tästä asiasta kirjoittanut, niin kirjoittaa, että se tulee entisen päälle, vuosipalkkioiden päälle. Tämä pääsääntöisesti tämä 3 vuoden bonus rahoitetaan leikkaamalla näitä vuosittaisia bonuksia. Mutta meneekö sitten esimerkiksi Vuorian ansiot reippaasti yli 1 000 000 vuodessa? No riippuen miten toimet onnistuu. No hyvänä vuonna, meneekö yli 1 000 000 reippaasti? Hyvänä vuonna saattaa mennäkin. Kyllähän lähestyy pikkuhiljaa 1 000 000 ja kokonaisansioita, jos tarkastellaan, tietysti pitää muistaa, että tällaista isoja eläkevakuutusyhtiöiden toimitusjohtajat ovat sitten myös luottamustehtävissä hallituspaikoilla isoissa virmoissa ja sieltä tulee tietysti sivutuloja, niin kyllä varmaan saattaa 1 000 000 ylittyä. Oletteko te AY-pomot siellä sitten löperiä tänään jo? Omistajaohjauksesta vastaava ministerikin on jo naureskellut vasemmiston suuntaan, myös Helsingin Sanomien jutussa. Ei minun mielestä se ole löperyyttä, että se on tuotospanossuhteella. Me jo mietitään sitä sillä tavalla siellä varmaan hallituksessakin, että okei, jos me saadaan tällä tavalla kannustettua lisää suorituksia henkilöstä maksamalla esimerkiksi 1 yksikkö ja sitten sillä hyvällä työllä saadaan 1 000 yksikköä eläkevarantoa kasvatettua. Minä nyt en puhu eurosta niin, tämä on eikä muista. Tavoite, niin, mutta jos kokoomusministerikin sitä jo naureskelee, että vasemmisto on arvostellut valtio-omisteisten yhtiöiden bonuksia, mutta sitten taas samaan aikaan ollaan siunaamassa hulppeampiakin bonuksia sitten taas eläkeyhtiöille. Siinä on oleellinen ero silloin, että kun eläkevakuutusyhtiöiden toimitusjohtajat ja totta kai koko henkilöstökin näiden bonuspalkkiojärjestelmien piirissä. Mutta hulppeitahan ne ovat. Ovat hulppeita tietysti, mutta he kasvattavat kansallisvarallisuutta, sitä eläkevarallisuutta. Heille maksetaan siitä bonusta, mutta sitä me ollaan kritisoitu, että silloin jos kansallisomaisuutta, metsäteollisuusyritysjohtajat, esimerkiksi Stora Enso, jossa valtiolla on merkittävä omistajaosuus, niin jos se sitten kansallisomaisuutta tuhoaa, niin maksetaanko, pitääkö siitä maksaa? Ja siitäkin Häkämies teitä arvosteli tänään, että olette kyllä pistänyt hänet hommiin, mutta sitten itse varmaan hallituksessa ja varmaan Sturan omistajana ette ole siellä puhunut hallituksen kokouksissa sanaakaan siitä, että tehtaita pitäisi säilyttää. Mitä te siellä teette? Ensinnäkin sillä tavalla voin sanoa, että valtion omistus Kansaneläkelaitoksen kanssa äänivallasta on Stora Ensossa 35%. No mutta oletteko te puhunut siellä Sturan puolesta? Minä olen puhunut, että siinä mielessä muunneltua totuutta puhuu ministeri kylläkin. Minä olen ottanut tämä esille, mutta noin 2% omistusosuudella ei tietenkään pysty kummosia tekemään. Mutta oletteko 35% mukana, jos ministerikin sanoo, että ette ole puhunut kokouksissa? Aktiivisuusmittari on sitä, mitä on. Minä olen ottanut sen siellä esille, mutta niin kuin totesin, niin 2% omistusosuudella ei pystytä kovin paljon vielä firmaa määräämään, mutta Suomen valtio pystyisi tahtoissaan kyllä määräämään sillä 35% äänivallalla, niin pystyisi aika oleellisestikin määräämään. Aivan lyhyesti vielä, tuleeko uusia kannustinjärjestelmiä varmaan, kyllä vai ei? Siis ne saattaa muuttaa muotoaan, mutta ei mitään päällekkäisiä järjestelmiä, niin kuin nytkään ei ole kysymys mistään päällekkäisestä järjestelmästä, vaan tämmöistä pitkäkestoisemmasta ja siinä samaan aikaasti luovutaan tämmöistä pikkuhiljaa tämmöistä vuotuisesta kannustinpalkkiojärjestelmästä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.